Kuusitiaisen voi talvisin löytää helpoiten kuusimetsästä, mieluiten vanhasta sellaisesta. Se kuljeskelee tiaisten sekaparvessa etsien piilottamiaan ruokavarastoja. Tavallisimmin se tekee varastonsa puiden yläoksien kärkeen. Sekaparvessa kulkiessaan kelpaavat kyllä muidenkin tekemien ruokakätköjen antimet. Kuusitiaisen voi tavoittaa myös lintujen talviruokintapaikoilta. Kuusitiainen on selkeä paikkalintu, joka elelee kesät ja talvet samalla alueella. Säännöllisesti, hyvinä pesimävuosina, kuusitiaiset lähtevät suurin joukoin vaeltamaan. Viimeksi tällainen suurvaellus oli vuonna 2023 syksyllä, viime vuonna siis. Kuusitiainen on pienin tiaisemme, sinitiaistakin hivenen pienempi. Sen tunnistaminen on myös melko helppoa. Kuusitiainen on ihmisen suhteen melko peloton ja saattaa rohkeasti tulla hyvinkin lähelle. Huolimatta tuosta rohkeudesta, kuusitiainen on kuitenkin hyvin valpas. Tuon valppauden voi hyvin havaita sen tarkkaavaisesta olemuksesta ja eleistä ruokaillessaankin. Kuusitiaisen tunnistaminen talvella Suomessa on kohtuu helppoa. Ainoat lajit, joihin sen voi sekoittaa, ovat nuo muut tiaiset. Lähinnä talitiainen, mutta hömötiainen ja lapintiainenkin voivat äkkiseltään sekoittaa tunnistusta. Kuusitiaisen ja lapintiaisen levinneisyysalueet eivät kylläkään kovin suurelta osin kohtaa. Töyhtötiainen on niin oman näköisensä, ettei siihen voi juuri muita sekoittaa. Parhaansa kuusitiainen kuitenkin yrittää. Sillä on myös orastava töyhdön alku, jota se silloin tällöin ylpeänä esittelee. Varma kuusitiaisen tuntomerkki on kuitenkin tuo niskan pitkulainen valkoinen läikkä. Hankaluus on siinä, että se näyttäytyy vain suoraan takapäin lintua katsoessa. Tunnistamisen kannalta tilannetta kuitenkin helpottaa se, että kuusitiainen on melko vilkasliikkeinen ja takaosansa niin ollen joissakin kohdin aina esittelee. Kuusitiaisen pyrstökin vaikuttaa muihin tiaisiin verraten lyhyemmältä. Kuusitiainen on aina kohdatessa sykähdyttävä nähtävyys, vaikka toiset sitä likaiseksi talitiaiseksi nimittävätkin.